Tässä rakennetaan Mustaniemen ja Vaarinvuoren teollisuusalueet yhdistävää uutta tietä Viitasaarella. Läheiseltä FH Forestin tehtaalta kuorma-autot kärräävät tiepohjalle uudenlaista eristemateriaalia, Fill-R:ää. Kierrätysaine syntyy teollisuustuhkasta ja valmistajan mukaan sillä on monia vahvuuksia verrattuna tavalliseen kiviainekseen. Raetuhka ei esimerkiksi pölyä ja se tiivistyy nopeasti. Tässäkin kohteella, kun katsotaan tuossa, kun pudotetaan se aine siihen, niin se käytännössä liikennöinti on mahdollista suoraan sen rakenteen päällä. Raetuhka-aineksen suurimpana valttina pidetään sen eristyskykyä. Sen saman eristävyyden saa täällä puolet pienemmällä kerrospaksuilla mitä hiekalla. Eli se vähentää kaivuusyvyyksiä ja jätemaan kuljetuksia. Ja sitten myöskin täällä niin rakenne voidaan tehdä vähän matalammaksi mitä normaali kiviainesrakenne. Viitasaaren kaupunki laskeskeleekin, että pilottityömaalla paikallisen uutuuden valinta tuottaa säästöjä. Nyt tässä on molempien etu. Meillä ainakin näyttää, että tulee edullisemmaksi kuin toiset ratkaisut ja sitten myöskin niin päästään tukemaan uutta yritystoimintaa ja uutta tuotetta tässä kaupungin puolesta. Eli tässä vaiheessa niin meidän puolesta näyttää hyvältä. Raetuhkan tuotantomäärät eivät uhkaa kiviaineksen asemaa maanrakentamisessa, mutta pahasti routivissa kohteissa sen uskotaan löytävän paikkansa, ehkä jopa ulkomaan markkinoilla. Tietysti semmoisissa maissa, missä ei routaa ole, eli menee riittävän etelään, niin ei välttämättä, mutta sanotaan nyt Pohjoismaat ja kaikki, missä pakkanen puree, niin mikä ettei.